Let's go. Need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the beat or the mic. He feels so unlike everybody else, alone in spite of the fact that some people still think that they know him. But fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, talk's picking it up. Let's go. Who the hell is he anyway? He never really talks much, never concerned with status, but still even him starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him cause he makes a living from writing raps. Put it together himself, got a picture connects. Never asking for someone's help or to get some respect. He's only focused on what he wrote, his will is beyond reach. And now it all unfolds, the skill of an artist. This is 20% skill, 80% gear. Be 100% clear cause Ryu was ill. Who would've thought he'd be the one that set the West in flames? And I heard him wreck it with the crystal method, name of the game. Came back, dropped Megadeth, took him to church. I like Bleach, man, Ryu had this stupidest verse, this dude is the truth. Now everybody giving them guest spots. His stocks through the roof, I heard he fucking with S-Dot. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. They call him Ryu, he's sick and he's spitting fire and Mike. Got him out the dryer, he's hot. Found him in Fort Minor with Top. But a fucking nihilist porcupine, he's a prick, he's a cock. The type women wanna be within, rappers hope he gets shot. 8 years in the making, patiently waiting to blow. Now the record with Shinoda's taking over the globe. He's got a partner in crime, his shit is equally dope. You won't believe the kind of shit that comes out of this kid's throat top. He's not your everyday on the block. He knows how to work with what he's got, making his way to the top. He often gets a comment on his name. People keep asking him, was it giving that birth or does it stand for an acronym? No, he's living proof. Let him rock in the booth. He'll get you buzzing quicker than a shot of vodka with juice. Him and his crew are known around as one of the best. Dedicated to what they do and give 100%. Forget Mike. Nobody really knows how or why he works so hard. It seems like he's never got time because he writes every note and he writes every line. And I've seen him at work when that light goes on in his mind. It's like a design is written in his head every time before he even touches a key or speaks in a rhyme. And those motherfuckers he runs with, the kids that he signed, ridiculous without even trying. How do they do it? This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember. Morjesta taas, treenin parista pitkästä aikaa. Puolitoista viikkoa siinä, vajaa puolitoista viikkoa venähti sen flunssan tosiaan. Piti levätä huolella ja odotinkin oikein kunnolla, että oli selkeästi niinku palautunut siinä. Ja sitten kevyen aloitteli pyörällä
pyörälenkkiä tuli tehtyä siinä sitten jonkun verran ja viime viikonloppuna tein molempina päivinä rullahitolenki. Ei mitään pitkiä, oliko 25 ja sunnuntaina 30 ja maanantai sitten pirinkin vielä huilia ja jäi vielä kesken tässä. Juoksemassa oli tosiaan, niin maanantai tosiaan vielä lepo ja tänään kävin juoksemassa sellaisen reippaan kympiin ja sitten innostuin vielä tuolla pyörällä vähän tuossa ajamuhan joku puolisen tuntia tuossa purtsilla kanssa siinä, kun keli on näin mahtava, että taas ollaan 24-25 lämmintä ja ihan sortsikeli. Ja tänään tosiaan kävin siellä Mehiläisessä ottamassa ne urheilijan laboratoriotestit, eli sieltä verinäytteet otettiin ja sitten otettiin tuo EKG. Ja tulokset tosiaan tulikin jo, mutta mä en niitä sen tarkemmin rupea analysoimaan. Mulla on tosiaan ensi viikolle varattu lääkärille aika, niin olisi tarkoitus sen kanssa käydä niitä tuloksia vähän läpitteen. Ja jos vaan lääkäri suostuu, niin saadaan kuvatakin ja käydään vähän tarkemmin läpi niitä. Ja tää on tosiaan niinku urheiluun erikoistunut lääkäri, joka mulla tosiaan saa Mehiläis ottaa ensi viikolla vastaan, niin sieltä tosiaan saadaan vähän kuvattua, jos vaan kaikki nappiin menee. Niin. Ei mitään, se on taas viikko aloitettu ja flunssa selätetty. Ja nyt onkin näyttää olevan seuraavan 10 päivän ennuste, että keli pysyy tosi hyvänä ja lämpösenä, niin nyt on mukava reenata ja pysyy ova. Niin. Valo saa pitkähän ja ei mitään, taas viikko käynnissä. No niin, lauantai rullahiihtolenkki tehty. 50 kilometriä ja suurin piirtein 3 tuntia ja PK-vauhdilla. Ja tosiaan niin oli vähän ajatuksena, että tänään olisi hiihtänyt 100 kilometriä, mutta jotenkin ei sitten vaan kumminkaan huvittanut yksistään mennä, niin mä tuon hiihdän 50 ja voi olla, että huomenna tai tänäänkin mennään jo niin tuonne alavuudelle meidän vanhemmille, niin jos sieltä isoveliä saisi kaveriksi, niin voisi huomenna hiihtää sitten se satku, että tulisi tällainen oikein määräpainotteinen viikonloppu, kun kumminkin tuli sitten perjantai
huilaaltoon, kun yleensä perjantaina monesti on sitten työviikkokin rupeamaan ohitteen, niin aina vähän sitä väsyä, niin monesti aina käy vähän kamppailua, että kannattaako silloin perjantai-iltana lähteä tekemään jotakin reeniä. Ja yleensä on tehnyt, että on lähtenyt, mutta nyt mä oon tätä pitää vähän kuunnella ja antaa niin kuin kropalle vähän niin kuin löysää, niin oli sitten tosiaan huilasin sen päivän. Ja torstainakin oli tosiaan vaan, että käytiin Mimosan kanssa tuolla pyörällä tuolla vähän pyörimässä ja vähän kuntopiiriä siellä ulkokuntosalilla tuli tehtyä, mutta niin. Ja tosiaan sitten oli se, oliko se keskiviikkona se juoksulenkki ja tiistaina rullahiihto. Ei nyt mitenkään niin kuin hirveän määräisesti tässä viikolla paljon, että kumminkin maanantai ja perjantai on huilailtu, niin nyt on hyvä näin viikonloppuun vähän, kun näin kerikki on hyvät, niin tänään tosiaan 50, eikä varmaan muuta, mutta jos huomenna hiihtää sen 100, niin katsotaan mitä maistuu sitten huomenna. Yeah. No niin, sunnuntai päivän lenkki lähtenyt käyntiin. Ollaan tultu Alavurelta tähän Mäyryn nesteelle ja 30 takana ja tästä lähdetään Mäyrystä tuonne kohti Lehtimäkiä ja katsotaan nyt kuinka pitkä lenkki lähdetään heittämään tosiaan. Mutta niin. Tavoitteena on se satku tälle päivälle. No niin, moro. Pian 60 takana. Tosiaan Mäyryn nesteen otettiin pitstoppi ja sitten siitä Lehtimäelle päin, mutta oikastiin sitten siitä, niin nyt äsken otettiin tuossa töysä S-Marketin pitstoppi ja nyt ollaan menossa tuonne Ähtäriin päin. Ja tässä on hyvää pyörätietä jonkun matkaa, että käydään varmaan sillä päädystä takaisinpäin Alavurelle, että satkua yritän saada täyteen, mutta eiköhän me se tälle päivälle saada tosiaan. Mutta keli on viimeisen päälle edelleenkin. Vähän liiankin lämmin rupeaa jo olemaan. No niin, reissu tehty. Vajaa 6 tuntia, 101 kilometriä kokonaisuutena. Vähän liian ehkä lämmin päivä, rupesi kumminkin varmaan jotenkin 25 vai 27 lämmintä, niin nestettä sai kyllä tankata, mutta ihan hyvä. Eli kyllä olisi vielä jaksanut, mutta rupesi nesteet taas ja noin loppumaan, että olisi voinut jatkaa. Että sillä tavalla niin kuin lihaksiston puolesta ja kaiken muun kohdalla, että ihan ok, mutta nyt tosiaan syömään ja suihkuun ja levätä ja huomenna ei tarvitse tehdä kyllä yhtään mitään. Ja en tiedä, pitääkö tiistainakin vielä ottaa aika kevyesti. No niin, tälle viikonlopussa reilu 150 kilometriä rullahiihtoa, koko viikko taisi olla mennä se paristaa rikki. Niin ihan hyvä määrä painottu niin rullahiihtoja. Mutta nyt tosiaan palautumaan. Moro!